Edellisessä videossa selitettiin kieliprofiilin taustat ja tavoitteet. Tässä videossa tutustutaan tarkemmin kieliprofiilin paikallista toteutusta varten laadittuihin tukimateriaaleihin. Tukimateriaalia on kehitetty menneen kevään ja kesän aikana. Työssä on kuultu opiskelijoita, opettajia sekä korkeakoulujen ja työelämän edustajia. Kesän lopuksi julkaisimme luonnokset verkkosivustona, jota kuka tahansa voi käyttää opetuksessaan sekä muokata sen sisältöjä oman mielen mukaan. Sivusto on kirjoitettu opiskelijan näkökulmasta ja siinä on pyritty välttämään hankalaa kapulakieltä. Sisällöt on rakenneltu uuden lukion opetussuunnitelman perusteiden pohjalta. Työssä on huomioitu myös keskeiset kielten opetusta ohjaavat viitekehykset, kuten vuonna 2018 julkaistu päivitetty täydennysversio eurooppalaisesta viitekehyksestä eli EVK:sta. Kieliprofiili on opiskelijan näytesalkku, joka koostuu opiskelijan omista kokemuksista, tavoitteista sekä omasta ja yhteisestä pohdinnasta. Kieliä, kulttuureita ja niiden moninaisuutta lähestytään nuorten näkökulmasta ja arjesta, ja niitä pohditaan myös yhdessä muiden opiskelijoiden kanssa. Kieliprofiilin avulla opiskelijaa ohjataan ymmärtämään kielitaidon merkitys hänen omassa arjessaan, löytämään kieliopinnoista motivoivia asioita sekä kehittämään myönteisen kuvan itsestään kielen käyttäjänä ja kielen oppijana. Sivusto jakautuu 4 pääelementtiin: kielitaito, kieli, kulttuuri ja kansainvälisyys, kielen opiskelutaidot ja kieli-CV. Osiossa 1 opiskelija pohtii omaa kielivarantoaan, eri kielten taitojaan sekä kielitaitotarpeitaan jatko-opinnoissa ja työelämässä. Osioon 1 linkittyy myös kohta omien taitojen arviointi. Tälle sivulle on lisätty muun muassa pikatestejä, joiden avulla opiskelija voi selvittää taitotasonsa jossakin osaamassaan kielessä. Osio 2 ohjaa opiskelijaa pohtimaan omaa kielellistä ja kulttuurista identiteettiä, moninaisuutta omissa yhteisöissä ja kehittyviä kansainvälisyystaitoja. Osio 3 käsittää kieltenopiskelutaitojen kehittymisen. Osiossa pohditaan muun muassa omia vahvuuksia ja kehittämiskohteita kielen oppijana, kehitetään itse- ja vertaisarvioinnin taitoja sekä pohditaan palautteen merkitystä oppimisessa. Jokaisessa osiossa avataan keskeisiä käsitteitä esimerkkitehtävien avulla. Esimerkiksi kielitaitosivulle siirryttäessä ensimmäistä käsitettä seuraa tehtävä nimeltä Kaikki kielitaitoni. Tehtävä klikkaamalla pääset tehtäväsivulle. Jokainen tehtävä on kategorisoitu sen mukaan, mihin laaja-alaisen osaamisen osa-alueeseen tehtävä erityisesti liittyy. Esimerkiksi tässä tehtävässä kategorioiksi on lisätty hyvinvointiosaaminen sekä vuorovaikutusosaaminen. Lisäksi tehtäville on lisätty aihetunnisteeksi moduuli tai moduulit, joissa aihetta voisi käsitellä. Tämä tarkoittaa myös sitä, että kategoriaa eli laaja-alaisen osaamisen osa-aluetta klikkaamalla saat laajan valikoiman muita tehtäviä, jotka liittyvät tähän osa-alueeseen. Tämä pätee myös moduuleille. Moduulia klikkaamalla saat auki liudan tehtäviä, joita voisi käsitellä kyseisessä moduulissa. Kieliprofiilin 4. ja viimeinen elementti on kieli-CV. Sen tarkoitus on tarjota opiskelijalle käytännön keinoja kuvata ja esittää oma kielitaito esimerkiksi työnhakutilanteessa. Kieli-CV:ssä kielitaitoa kuvataan kielenkäyttötilanteiden kautta. Silloin pohditaan esimerkiksi sitä, minkälaisissa tilanteissa osaan mitäkin kieltä käyttää ja kuinka hyvin niissä selviän. Tässä esimerkkikuvassa kielenkäyttötilanteiksi on määritelty tiedonhankinta, vuorovaikutus, viestintä ja esiintyminen. Kieliprofiilin verkkosivusto on vasta luonnos ja sitä kehitetään syksyn 2020 aikana. Syksyllä tavoitteenamme on kerätä hyviä malleja kieliprofiilin toteuttamiseen eri kielten oppimäärien ja oppiaineiden yhteistyönä. Lisäämme myös esimerkkejä korkeakouluyhteistyöstä. Näitä malleja ja hyviä käytänteitä lisätään kohtaan opettajalle. Verkkosivu on mahdollista kommentoida kohdassa Ota yhteyttä. Tervetuloa tutustumaan ja kommentoimaan.